Niin, että tässä tullut pari kuukautta ja varmaan heitetty yhtään kiekkoa. Mä tultiin nyt tänne oikein kameran kanssa laitilla radalle vähän katsomaan, onko tää ylinyt minkään näköinen statsi tässä heittämisessä. Otin toi mikkikin tuohon mukaan, niin katsotaan nyt miten sekin toimii. Laitilla ykkönen ja katsotaan mihin lähdetään. Näköjään puun kautta otetaan tämäkin homma. Eihän tääkään nyt oo sit kun vähän pitempää puttia vai mitä. Tommonen pieni forenäpsy tonne vaan. Aika bueno. Entäs nyt sit tarvi muuta kuin tiputtaa vaan otso sinne. Jaha, ja sitten olisi väylä kolmonen ja 110 metriä. Mä luulen, että me paiskataan H3 tonne keskellä olevaa puuta kohti ja sitten antaa sen feidata tonne vasemmalle. Mä sanoisin, että se on aika lähellä putilla. Jäi tähän semmonen, mitä tuosta olisi 7-8 metriä. Se oli matala. Sinne se upposi toisenlainenkin. Se on niin, että Väinö sanoi aina, että toinen menee aina. Jaha, alamäkeä, väylä 5, 84 metriä. Vähänkin voisi tota strideria kokeilla, että miten se luonnistuu. Se on yllättävän kyllä oikein tykkää, kun se on niin alivaka. Mä otin tämän nyt päkiin kuluneen M4 tilalle. On aika samanlainen. Joo. Aika suora lentoni on sit, kun antaa vähän hysseä, niin nousee pystyyn ja menee kyllä aika suora. Rupeeks tää putti yhtään löytymään, että rupeaa olemaan tää joku 8 metriä. Katsotaan nyt mitä mahtaa tulla. Sinnehän se uppo. Toinen vielä perään. Ruppee pikkuhiljaa sopimaan kätteen nää Joonaksen putterit. Se on kyllä jännä juttu, että nyt kun ollaan puoliväli menty ja sitten noissa puteissa tulee aina semmonen olo, että kyllä tää nyt tästä menee sisälle ja sit se on ihan vuoden varmasti ohi. Mut 6 väylä menty. -1 ollaan kumminkin. Et sillä lailla tämmötti niinku 2 kuukauden heitä tämän ajanjakson jälkeen, niin ihan ok. Nyt tulee seuraavaksi 7 väylä ja siinä ei ole koskaan pörö ottanut. Yleensä se on boki. Et katsotaan nyt mihinkä käsi riittää tällä hetkellä. Taas tommonen normaali X3 Katrina alle, niin miten se mahtaisi mennä? Se oli just semmonen mitä mä hainkin tuo, että se on näköjään tuuli sen verran paljon, että ei tommonen kevyt oikein jaksanut pitää. Tää on just se paikka, että kun meikäläisen käsi ei riitä tonne
lähellekään ton korille asti. Tästä on varmaan joku 150 vielä matkaa. Niin ei muuta kuin D2 niin pitkälle kuin päästä. Kyllä sitä varmaan just pääsee taas baariin tässäkin. Tähän varmaan jäi joku 5-60. Kai me tuon MX1 sinne hysseriä pistetään menemään. Siihen se tipahti putille. Taas ollaan baari tästäkin saatu. Joo, baari tästä aina melkein tulee nykyään. Pörön täytyisi päästä tonne kiven toiseen puolelle. Sitä täytyisi vähän treenata. Sitten olisi 90 alamäki. Normaalisti mä oon tähän putteri heittänyt. Eiköhän mennä sille nyttekin. Sepon otso kolmusta vaan kehiin ja sen pitäisi tonne asti mennä. Siihen niin kiveen viereen nätisti. En ole koskaan näistä oikein tykännyt ylöspäin puttauksista. Jotenkin jännittää enemmän kuin normaalisti. Jäi kuin vähän vastatuulikin. Hyvinhän ne sinne uppos. Vähän vaan täytyisi olla semmonen rohkeampi puttaja, että puttaisi vähän kovempaa. Se sitten menee joko ohi tai sisään. Sitten väylä 11. Eiköhän mä tonne paiskata tommosella H4:sella. Otetaan vähän oikean puolen puita kohti ja katsotaan sit kuinka pitkälle päästä. Ehkä olisi pitänyt ottaa se H3. Ei muuta kuin siitä semmonen antsaliidätys tonne korille. Hyvä se on. Tarpeeksi vaan kulmaa muistaa laittaa. Aika bueno. Joo. Jaha, työtapaturma. Se on kun menee taas takki auki puttaamaan. Näinhän se silloin menee. Sitten ollaan väylällä 14 ja kyllä se on A2 paikka. Ei kun A3, eihän mulla A2 edes päkissä enää. Ne on korvattu kokonaan A3. Mut semmonen kevyt ripasu tonne, niin eikö se mahda siinä sit olla korin tuntumassa. Siinä se on putilla. Kai sitä täytyy väliin vähän ottaa muitakin kuvakulmia ottaa näistä puttauksista.
onko nyt sitten kolme väylää pelaamatta ja jos mä nyt oikein laskin, niin kaksi vai kolme pokia ja kolme pirkkua. Vieläkin ollaan vissiin miinuksella. Kokeillaan miten strideri taas tähän soppii tähän suoraan väylään. Vähän kun antaa antsaa, niin ei kun hysseä, niin eikö se suoraan tonne mene. Nyt aika hyvin. Ei olisi tarvinnut sitä hysseäkään näköjään myötä tulelanta. Ei se vielä niin varma toi putti ole, kun toi molemmat ei osu kerran. Aha, ja viimeinen väylä ja eiköhän me otsoa paineta tonne ton ison kiven kohti, sitä vähän yritetään ja sit se kääntää sieltä tohon korjaan. Vähän niinku tollain. Ensimmäinen menee aina. No niin, tää oli niinku ensimmäinen tämmönen videonpätkä taas pitkästä aikaa tuli videoitu. Ja jos tykkäsit videosta, niin ota seurantaa ja katsotaan, että jos jaksais näitä videoita tehdä vähän enemmänkin. Ja en tiedä vielä laitanko tämän videon sit laitanko sen TikTokkiin vai Instagramiin vai YouTubeen vai katsotaan nyt vähän miltä mieli näyttää. Kuulemisiin.